Okei. No niin, se on moro, tässä on kuukia ja... Au. No niin, tervetuloa mun Roomisen tuppi, eli se on mun huone. Tää tietenkin feilas yhdesti niinku Flappy Birdssäkin ja... Sori. Mitä se hiiri? Tuolla. Mitä? Mikä? Niin, hiiri, nyt mä käsitin. No niin, tässä on mun sänky. Vittu. Täällä ei ole. Tää on jännää. Se on mun roskis. Eikö vittu tuo lamppu. Samu. Aivan sama. Aivan sama, tässä on Roomisen tuppi tässä. Tää niin... Se on semmoinen lentokone. Lentokoneen siipi on täällä. Shit. Oh. Näillä pitäisi olla joku toinenkin siipi, mutta eipä löytänyt. Mulla kaatui tää äsken. Ja te muistatte tän. Hirvittävä lentokoneonnettomuus. Lentokone meni kahtio. Niin. Aina. Ja se on mun tietokone. Se on mun tuon, tässä on mun näyttö. Älkää dissakko tästä kuva, please. Se on mun hiiri, mä tuun, se on mun hiiri. Mitä vittua, mulla tuli viesti. Mun tietokone. Se on jotain random juttuja. Sanalahti. Vittu tuli Sanalahti viesti samaan aikaan kuvasi. Onneksi se ei tullut kuvaa, no niin. Se on mun TV. Wintäkin. Yeah. Se on mun näitä juttuja. Joskiin Se on mun Minecrafti. Se on sellainen mun asia. Oot sä aukaista, kun se on vaan kansio? No niin. Se on mun ovi. Se on varjo. Kuuki, Rine. Räävike. Tossa on mun kuristeet. Niin kuin tämän huomaatte. Tässä oli minä. Ja okei, mä saatan kuvata vähän enemmänkin näitä juttuja täällä. Ja mä kuvan tätä vielä vähän aikaa. Ja tää Roomisen tuppi saattaa sitten vaihtuakin, koska jos me muutetaan tässä lähiaikoina, en tiedä minne, mutta... Niin, onko nää niitä, mäkin lähtee niitä ukkoja? Mitä nyt haluaa? Joo, Totta hyvä. niitä vaan näkoo kun alla. Ja Tästäkin pääsee pois. sä pääst pois painamalla vasempaa yläkulmapiestä. Ja klikkasit. Noin. Ja mä katsoin äsken, että se oli kirjaan. Okei. Se on joku random taulu. Mä en tiedä miksi tuo on tuossa. Razer Game Booster. Se on sellainen ihme, joka boostaa pelejä. Siis niin se tekee pelejä nopeammaksi. Ja tuossa on mun Wii, tuo juttu. Täällä on vähän muuta syttiä. Tuossa on mun Wii. Ei ketään kiinnostaa. Tuossa on joku reikä. Tuossa on mun Wii-ohjaaja. Tuossa on mun toinen Wii-ohjaaja. Täällä on vähän Wii-juttuja. Interesting. Se on mun laavalamppu. En huomaatte, että se on mun 2 kalipulloa. Paitsi, että nää on vaan mun. Okei. Joo, mä oon että mä videon tähän. Musta tykätä videosta, jos pidit ja tilata Rampopajan ja mun kanava. No niin. Sitten vaan muuta. Olen kukin. Se on...